Oulun vuokravarasto tarjoaa asiakkailleen pienvarastoja suuriin ja pieniin säilytystarpeisiin Oulun Alppilassa. Turvallisiin, ilmastoituihin ja pölyltä suojattuihin tiloihimme on helppo saapua niin julkisilla kuin omalla autolla. Maksettuasi vuokraamasi varaston verkkosivuillamme saat puhelimeesi kulkukoodin, joka aukaisee nosto-oven, josta pääset lastaamaan tavarasi suoraan oman varastoosi. Selkeät opasteet ohjaavat sinut oman varastosi luokse, jonka voit valita juuri oman tilan tarpeesi mukaan. Verkkosivuillamme voit katsoa näppärät varastointivinkit, joiden avulla saat vuokraamastasi varastosta kaiken hyödyn irti. Varastoimasi tavarat ovat turvassa lukollisen oven takana, jonka lukitset omalla riippulukollasi. Näin vain sinulla on pääsy omaan varastoosi. Käy katsomassa vapaat varastomme osoitteessa oulunvuokravarasto.fi.